.com. Hei, tuleeko se meidän kaveri, joka tuli äsken tohon Vee. Tuleeko se tänne? Et sä pääsis ylös. Joo. .com. Kyllä. Voi helkkari se. Konikansaa. Aina mä pilaan tän kaiken. Mä testaan. Hentsu vai? Joo, asuu, mutta se ei päässyt tänne, se on Landel tekemässä aseita. Voi helvetti. Joo! Soi! Moi. Oisit vastannut. Oi. En mä ehtinyt. Se painoi punaista. Hetkinen. Paikka! Painoin punaista ihan tarkoituksella. Totta kai. Totta kai. On se jännä. Susta sais awesome preussin, koska sulla on just sopivan väriset hiukset. Niin. Preussi. Siis kenestä? Hänestä, jolla on hopeat hiukset. Aivan ihan. Herra jestas, nyt me tehdään susta preussi. Kyllä. Punaiset piilarit. Punaiset piilarit. Preussi, sinä preussi. Susta tulee preussi. Iis. Mä voin tuoda huomenna. Siellä on luolamies. Missä? Mä voin tuoda huomenna Hei. Mikä ton? Mikä sun nimi on? Hei. Sinä, hei, kiva. Sinä kiva tyyppi. Just sinä. Kyllä. Sinä. Mä tuon ihanasti huomenna geeliä. Geeliä lakkaa, me voidaan pistää sun hiukset taakse. Seksikästi. Ei, se on Länsi-Saksa. Itä-Saksa on silleen siisti silleen jännästi silloin kiikkei täällä. Se on nätti. Voihan! Mitä voit tehdä? Kyllähän sille voi Se tehdä. seisoo varpaan päällä. Doitsi. Missä menee medik? Tuolla. Joo. Ai, se on se tyyppi. Meni perseelle toi kuva. Oikeesti näytä mulle taas kuva. Oota mä. On pakko näyttää. Ihmisiä. Mä oisin ottanut, mä löydän lattian täältä, miten löydän. Sotilas. Tänne. Näyttäkää se noille. Anna. Katsokaa ihmiset. Ei se noille. Ei tulla kattoo vaan. Pois päästä. Kuka toi on? En mä vaan tiedä. Joku randomi. Eikö se ole aika nätti? Näytä mulle sampakuva. Meillä on hyvin ilmassa päässä. Niin, nyt. Mä oon ottanut salakuvia aika paljon kalasta. Katso sitä niin. Mene tässä huomenna kamojoteen. Se jätä. Ja mikähän on ihme? Syötä sitten jotain nää. Eikö meidän Kala. Mikä näköinen. Toinen siinä ihan... Tää nouset ylös. Nyt nouset ylös. Animekonnossa oli yksi kakuämpärillä. Ja olen taistelu jotska. Wow, tää on niinku mun 6. kon. Tää on mun tokakon. Ei se Kolmas anime. Rebecca. Jokeri! Siinä oli yksi. Siellä on jokeri! Toi oli yksi niistä, mitä me stalkattiin. Oli toinen niistä. Ai. Naurako hänelle? Ei ollut niin ilkeä kuin se toinen. Siis mä en ymmärrä, miten tosta voi muka niinku. Taylori. Mä tänään kyllä ihan oikeesti näin katsoin koko Deviantortin läpi. Salakuvausta. Salakuvausta! Törkeä, ei niin saa tehdä. Tämä salakuva, se on oikein. Mä en ymmärrä, pitää olla aika villimielikuva tästä. Missä mun homokuvat on? Tästä tulee mun uusi laukku. Hello. No niin, katsotaan. Tässä ollaan homokuvissa. Mitä ihania kuvia. No nyt sitten ei enää kuva. Mun kaveri! Kuka? Ai toi. Meet kohta. Se on kiva. Klooni. Mä oon se droidi. Nyt tulee vettä. Kohta tulee vettä siis. Miksi on näin hirveä iloinen? Koska se on vetänyt liikaa sitä juomaa. Sipuli. No ei kun se vaan vähän mieli. Antakaa koppalakki. Koppalakki. Kiitoksia. Mäkin hankin tommosen huomenna. Niin mäkin. Se meni liian aikaisin kiinaan ja hankin. Mä käyn nostaa rahaa Ostin tililtä. jo Mä kaasunaamarin. ostin tän suikan. Eiks oo kaunis? Niin mun epic face. Tää on aito. Länsi-saksalainen. Ootko nää Hitlerin kuvan? Joo! Et näytä susta Muhammed Hitleriä. Mikä muovi Hitler? Muhammed Hitler. Mä just nimesin sen. Jei! Kunnon Muhammed Hitler. Mitä se? Meidän rotta. Ei, mä en luota siihen! Ei! Hitto, ootko mä kadottanut sen? Ei hemmetti. Kadotiks mä sen?
Tiedätkö, että mä valon tänne reikään koko ajan? Mä taisin kadottaa sen mun lapun, jolla mä saan laukun sieltä narikasta. Huomenna meillä taitaa olla lakutarjoilu, jos mä muistan ostaa. Hitto, mä taisin hukata sen lapun, jolla mä saan mun laukun narikasta. Voi hemmetti. Ei hitto. Älä vaan sano, että oikeesti. No, mulla ei oo sitä enää. Kiva. Me olemme. Hyvä, että olette suorapuheinen. Emme vaivaa teitä enempää, sillä tarvitsemme apua vain kunniakkaiden kanssa. No päästääks me? Minä olen! Päästääks me kommunistit sinne? Onko mä joku veljeskunta? No. No. Sellainen, jolla ei ole ranneketta. Mulla on ranneke. Onko nämä rannekkeet jotain tärkeää? Mulla on ehkä 2. Kuvaan videoita, koska mun yksi kaveri ei päässyt tänne. Itse asiassa 2 mun kaveria ei päässyt. Yhteiskuva-asettakeessa. Otetaan kiinni. Tuolla on Pain. Se ei sit puhu suomea. Se ei puhu sit suomea. Englantia. Haluaisiko joku ottaa? Ihan pieni kamera. Ja kättä esiin. Nää vai nää? Kumpi? Toi oli natsimerkki, tiesitkö? Ei tiesin. Älä näytä sitä. Se on näin. Hieno ilme. Tiedät vaan. Siinä on vaan tää ero. Raiskataan. Tää on meidän komssien tervehdys. On vai? Mä olin anime. Mikin oli? Tää on kyllä mun 5. koon kaiken kaikkiaan, mutta Tää on mun toinen kon. 3. Ketkä menee Drakoniin? En oo mennyt, mä käyn vaan yhdessä kodissa muualla. Miksi? Se lähinnä, koska mä oon useimmiten niin rahaton. Et jo tää tekee tiukkaa mun rahoille, niin siinä on teräsmiekkailijoita muuten. Hei, come on, mä oon kodilla. Niin on. Sidottu toi. 5 päivää. Minne ne meni? Mennään katsomaan niitä frettejä. Mulla on kyllä kauhealla kammoja jyrsiä. Joo, tosiaankin teräsmiekkailijoita. Ne on hätäeläimiä. Mulle ne on jyrsijöitä. Okei. Jos sä kaksi sillä koko ajan. Joo. Kai joku parempi. Moi. Kivat sulle.